Hei, mitä meidän piti tässä videossa mainostaa? No sisäpeittoja. Selitä tästä peitosta jotain. Voimatel tekee sisäpeittoja. Osoitat mua, mä esitän nukkuvan ja päästelen ääniä. Okei. Sisäpeitot Voimateliltä. Ne ovat kattavia, kattavat ison miehen. Lämpimiä ovat. Uni tulee. Sisäpeitot Voimatelilta. Oliko hyvä? Mitä olette mieltä? Sopiiko, että minä kerron, mistä teidän piti kertoa? Tilattiin vaikuttajilta mainosvideo. Ei pitänyt olla ihan torkkupeitoista tämä tarina, vaan kiinteistöjen sisäpeitoista, eli sisäverkkoratkaisuista. Voimatel tarjoaa kattavat sisäverkkoratkaisut koko maassa. Autamme niin operaattoreita kuin kiinteistön omistajia. Tarvemääritys, suunnittelu, asennus ja ylläpito. Oli tarpeesi mobiiliverkko, viranomaisverkko, VLAN tai Wi-Fi-tarpeisiin, katamme ne kaikki. Voimatel, kuuluvuuspalvelut ja radioverkkosuunnittelu. Suunnittelemme, ylläpidämme ja rakennamme verkkoja, jotka tukevat sekä kriittisiä operaatioita, liiketoimintaa ja jokapäiväisiä yhteyksiä. Nyt voit varmistaa, että kiinteistösi kuuluvuus on kunnossa. Voimatel auttaa. Se oli hyvä, erittäin hyvä. Eiköhän me mennä kahkiin. Eihän tää ole edes peitto. Ai niin, eli tämmönen tää video.